Tarina-tuokio. Jättitalosta. Tämänpäiväinen tarinakirplo Jättitalosta, jossa on 10 huonetta, 20, eipäs kun 100 000 miljoonaa kammaria pilviin asti. Suunnilleen. Ainakin, no, aika korkea kuitenkin. Tarinan nimi on Pilvitornitalo. Kerran Mutikainen sanoi: tänään rakennan talon. Kuka tulee mukaan? Minä. Ryhdykin heti hommiin. Hain kaikki, mitä tarvitsemme. Sahan, nauloja, maalla ja pensselin. Me tarvitsemme myös köyden. Sitten rakennamme talon tuolle kauniille pikkukukkulalle, sillä talosta on oltava hieno näköala. Niin, kun on oma talo, siellä voi meluta niin paljon kuin ikinä jaksaa. Eikö olekin ihanaa? Yhtä ihanaa kuin arkipyhä ja sunnuntai perätysten. Alammekin heti rakentaa. Hain äkkiä tikkaat. Ensin maahan juntataan 4 paalua, jotta talo kestää tuulet ja tuiskut. Ja myrskyt ja sateet ja ukkoset ja hurrikaanit. Talosta tulee ihana luja ja kestävä Mutikainen. Sitä ei saa mikään rikki. Kun talo oli valmis, Mutikainen sanoi: ja nyt talo maalataan siniseksi. Missäs minä asun? Tahdon oman tuvan. Niin, he rakensivat vielä hevontuvan. Tämä maalataan ruusunpunaiseksi. Se on minun lempivielivärini. Hevontupa maalattiin siis ruusunpunaiseksi, sillä jokainen saa maalata tupansa minkä väriseksi haluaa. Kun hevontupa oli valmis, Mutikainen sanoi: nyt tarvitsemme vielä pianohuoneen. Sitten nostamme pianon ja pimputtelemme niin lujaa kuin ikinä huvittaa. Sinäkin saat soittaa. Haluatko? Haluan. Soitankin mesikukkavalssia. Niin he noutivat lisää lautoja ja maalia ja nauloja ja hirsiä. Kun pianohuone oli valmis, he maalasivat sen vihreäksi. Nyt heillä oli 1 mutikaistupa, 1 hevontupa ja 1 pianohuonepaviljonki, mutta se ei riittänyt Mutikaiselle. Vielä täytyy olla kylpyhuone. missä voi melskata kylpyammeessa. Ja sitten vielä sahausvaja, missä voin sahata lautoja sahallani. Ja minä tarvitsen mesiämpärihuoneen, missä minä pidän mesiämpäriäni. Sitten tarvitaan vielä parvekehuone ja kanimökki ja huvila ja näköalatornihuone. Ja he rakensivat tuon kaiken. Siis yhden kylpyhuonetalon, yhden sahausvajan, yhden mesiämpäritöllin, yhden parvekehuonetalon, yhden kaninmökin, yhden huvilan ja yhden näköalatornihuoneen. Mutta kun kaikki oli valmista, Mutikainen ei ollut vieläkään tyytyväinen. Vielä meillä täytyy olla yksi pieni kuninkaan kartano, yksi kanarialinnun laulukamari, yksi ulkoilmahuvimaja, yksi pilvihuone tupanen ja helikopterihalli. Enempää ei Mutikainen nyt keksinyt. Mutikaishepo nouti puutavaraa, maalia ja nauloja. Sitaiseppa tikkaa tähän köyteen, niin että pääsen kipuamaan vielä korkeammalle. Pienen kuninkaan kartanon Mutikainen maalasi kullanväriseksi, kanarianlinnun laulukamarin keltaiseksi ja ulkoilmahuvimajan lempeän punervaksi. Hei Mutikainen! Montako tupaa vielä haluat? Ettei tuossa vain kävisi hassusti. Mutta Mutikainen ei ollut vieläkään tyytyväinen. Vielä tarvitaan telkkarin töllötystölli ja yksi tähdenlentojen keräilykamari, yksi pilvilinnakamari ja housi tietysti. Mutta se oli liikaa. Ja kuinka sitten kävikään? Kuka arvaa? Niin tietysti kaikki romahti kasaan.